Valio Polar. Eniten on sattunut korvien väliin luultavasti, mutta sitten ihan tämmöistä muuta on tapahtunut sille, että tuo Jenni pakottaa mut tekemään näitä sirklauksia näin päin. Tarkoittaa, että se on aika monta kertaa vielä tämä voltti ympäri ja aina tähän kohtaan. Nyt tämä on aivan tämmöinen turvoksissa on musta läntti ja ensi viikolla tartutaan toiseen suuntaan, että sitten ollaan palasissa. Ensimmäinen mikä oli, niin lähti isovarpaan kynsi ihan kokonaan irti. Se tuntui silloin, että voi apua, miten mä pystyn luistelemaan, mutta mä olisin silloin tiennyt, että mulla sen jälkeen murtuu kylkiluu, ja niin se oli pikkujuttu se varpaan kynsi. Mulla on sattunut harjoituksissa varmaan joka puolelle. Jälkiä on eri puolella kropassa siitä, että mustelmia on tullut. Ja muun muassa just nostoista, niin voi sanoa, että on niin kuin erittäin kummallisissa paikoissa tosi isoja mustelmia. Enemmänkin mulla on ollut tämmöistä vähän niin kuin henkistä haastetta tässä. Tän niin kuin jään pelon ja tän niin kuin pystyssä pysymisen kanssa. Että. Mä luulen, että mulla on se kaatumisennätys tästä joukosta. Ja sit toi selkä hajosi nyt sitä aika kunnolla. Mutta lepo ja valion juusto, se parantaa.